Marssin työläisarmeijassa siltaa pitkin Länsi-Pasilaan. Ratapihan ratapölkyt kimmeltävät kuurassa. Taivas on kirkastumassa. Fillarien ajovalot välkkyvät. Hansikoidut käteeni heiluvat tahdissa. Esterin portin vieressä, marketin edessä, romaani kerjäläinen kääriytyy huopaan. Paloaseman takapihalla, vaahteran lehtien seassa, vanhan männyn suojassa, sityy kani pukkaa papanaa. Onneksi Atenan kaduilla ilmenee harvemmin aamupakkasia. Euroopan jääkausi lähenee. Sosiaaliturva jäähtyy. Euro häviää historiaan. Mammutit valtaavat markkinat.